noista raskoista. Voitais varmaan teleportit suoraan. Teleportti. Koirat, moi. Oli. Joku tuli kotiin. Hei, toi vielä joku. Siinä. En tiedä, mut koirat ainakin joku tuli. Joo, ne päätti tässä vähän haukkumaan. Vaihteeksi. Mikä teki ne haukku? Ihan kai kun meillä tulee joku. Ei, mutta kui? Mä tiiä. Ei meidän koira ainakaan hauku. Ei koira, ei koira. Tää on kissa, kissa. No se on kissa. Se maukuu väliin. Maukuu useammin kuin haukkuu. Hyvä. Noniin. Tästä voidaan jostain varmaan, ei täältä kun täältä. Voisi oikeastaan opettaa sitä maukumaa. No. Missä sä olit raskaasti? Tuonne. Hello. Oho, sä ajattelit samaan aikaan melkein. Ehkä se jotain vaikuttaa se osat. Voi vaikuttaakin. Särkeeks mun pää vai luuleks mä vaan? En mä täältä kautta, en mä tiiä. Missä on oikealla vai vasemma? Joo. Aha. Siellä heti jotain porukka. Juu. Mullakin on. Tää. Se on hieno näköinen. Olis ollut hieno näköinen, jos ois toiminut tuo temppu. Ai, en päässyt noin pitkälle näin. Kokeillaan suurista. Mihin toi pyörii? Väärä suunta. Laitetaan vähän sensitiiviä isommaksi. Ei se meni. Oi. 360. Ois nähny vaan. Mikä toi on kingi? No hitto noin nyt pyörii paljon. Stop. Lag. No. Musta tuntuu, että mä en pääs täältä sinne. Mitä? Tää on oikein helppoa tämä ampuminen, näitten ampuminen, kun laki itselleen mukavasti. Se. Ai jaa, täällä on päräs Burner tommonen tyyppi. Kuole nyt. Lag. Tähän ohi. Nyt on kyllä meinä. Mitä? Vieläkin yksi. Kaksi. Tää. Nyt, jos tää... Ei mitään. Ei voi mitään tehdä. Tää eikä luona nyt. Nyt täällä vielä lisää puhuttua rasilautikkoa. Hei. Ja se jolla on se laatikko. Another one bites the dust. On vielä perillä. Vaikka turpi. Kai se selvii. Juu kai. Näköjään. Bullseye! Minköhän mä... Mä pitää tää yks pyöritä lympyrä.
Vaikea osu tuohan, kun se... Tämähän on... Tämähän on... Ihan sama paikka, mistä se silloin lähettiin. Joo joo, niin on. Mä sanankin, että olisi täältä kai tehtävä, mutta... Mut kun ei se ollu silloin siinä listassa. Vai oli? Häh? Hetkinen. Joo. Näköjään mullekin nyt panoksia aika hyvin tullut. Miksi se näkynyt tässä listassa silloin? Mikä? Näkyypä. No kyllä näkyy, mutta se oli eri paikassa silloin. No hän ollut. En mä tiedä. Mä en riohumaan tänne etten kanssa. Onks se